sulla on 10 sekkaa aikaa tilata mun kanava ja laittaa tykkäys tälle videolle, niin silloin sä oot turvassa tältä Herobrinilta. Älä ota riskiä, vaan tilaa mun kanava ja laita tykkäys tälle videolle. No niin, limurvaa kaikille, se oikein täällä. Tervetuloa uuden hykevästä Herobrin jakson parin taas kerran. Ja tähän videon alkuun mulla on teille pikkunen tarjous. Jättäkää te tykkäys tälle videolle ja tilatkaa mun kanava, niin te saatte multa vastatarjouksena erittäin mahtavan Hökevästä Herobrin jakson. Eli tilatkaa kanava, tykätkää videosta, jos ette vielä sitä ole tehnyt, ja lähdetään tsekkaamaan, että mitä kaikkea mahtavaa tää jakso pitää sisällään. Mut tosiaan, tässä Hökevästä Herobrin jaksossa mä tuun näyttämään teille pari todella pelottavaa juttua, mitä Herobrin on tehnyt tänne maailmaan, sillä välillä kun mä oon ollut poissa täältä. Plus mä tuun vastaamaan vihdoin viimein teidän kommentteihin, mitä te jätitte mulle edellisiin videoihin. Eli tosiaan aloitellaan tästä ekasta kysymyksestä. Mä tosiaan katson nää kysymykset mun puhelimen kautta. Eli tosiaan eka kysymys on Suomi PVP437 tyypiltä. Kuka on sun lempitubettaja? Mä voisin sanoa, että ehkä Lakko tai sit jenkkiläisistä tubettajista semmonen kuin The Actman. Mä tykkään siitä aika paljon. The Actman on tosi hyvä tubettaja, kannattaa käydä tsekkaamassa sen kanavaa. Ja mitä teet vapaa-ajalla? Mulla on oikeastaan aika tylsä vapaa-aika. Mä yleensä vaan pelaan tai hengon himassa, mä en tee hirveästi mitään, mutta välillä mä saatan viikonloppuisin olla kavereiden kanssa ja silleen. Mutta yleensä mun vapaa-aika koostuu siitä, mitä mä teen tubessakin, eli tosiaan pelaillen eri pelejä, mutta erona on se, että mä en kuvaa niitä pelaamisia. Sen lisäksi tässä on myös kysytty multa, että montako vuotta sä oot. Mä oon tosiaan 22-vuotias, mun synttärit on toukokuussa, ja mikä on sun lempiväri? Mun lempiväri on joko liila tai sit musta. Mä tykkään liilasta ja mustasta aika paljon, tai se on ainakin mun oma mielipide, että mä tykkään niistä väreistä. Mun tosiaan tukkakin on semmonen pinkin liilan sekoitus aina silloin tällöin, se vähän vaihtaa väriä sen mukaan, miten se sävy kestää. Ja mustas mä tykkään, koska mulla on musta paita, mulla on mustat farkut. Musta sopii kaikkien värien kanssa aika hyvin. Se on semmonen aika chilli väri, mä tykkään sitä itse. Laittakaa muuten kommentteihin tähän väliin, mikä on teidän lemppariväri. Ja Herobrin on heti meidän basin ulkopuolella. Bye bye, mä menen suoraan tänne sisään takaisin. En oo menossa tonne. Ja tosiaan tähän väliin mä haluaisin kertoa teille kaikille, ennen kuin tää video menee eteenpäin, että mä oon julkaisemassa mun ensimmäisen musiikin, tai ensimmäisen biisin, ensi kuun ensimmäinen päivä, eli tosiaan lokakuun ensimmäinen päivä, joka sattuu olemaan myös perjantai. Lokakuun ensimmäinen päivä siis tulee mun ensimmäinen virallinen sinkku tai debyyttisinkku ulos. Ja mä toivon, että kaikki teistä menee kuuntelemaan sen. Jos te ette vielä oo, niin käykää tähän väliin seuraamassa mun Instagramissa nimellä d.hogstrom. Mä tuun Instagramin puolelle infoamaan teille kaikille lisää tosta mun uudesta tulevasta ihan ensimmäisestä debyyttisinkusta tai debyyttijulkaisusta. Eli käykää ihme seuraamaan Instagramissa nimellä d.hogstrom, jos ette vielä oo. Mut jos teiltä ei löydy Instagramia, niin se on ihan fine. Mä tuun myös kertomaan täällä YouTuben puolella, kun se mun eka biisi droppaa. Ja mä pyydän kaikkia teistä, että kun se mun biisi tulee ulos. Mitä vitsi Herobrin, anna mun puhua rauhassa. Ei, come on. Mä haluaisin vaan puhua rauhassa. Okei, mä yritän samalla kertoa. Eli tosiaan mä pyydän kaikkia teistä, että kun se mun biisi tulee, niin käykää kuuntelemassa se biisi ja jakakaa vaikka teidän kavereille. Se biisin kuunteleminen ei maksa teille yhtään mitään, mutta se auttaa mua oikeasti ihan super paljon. Se on tosiaan mun ensimmäinen biisi ikinä, minkä mä oon julkaissut. Mä oon tehnyt paljon musiikkia mun vapaa-ajalla. Ja itse asiassa musiikin teko on semmonen, mitä mä tykkään myös tehdä vapaa-ajalla, mutta mä en oo julkaissut vielä yhtäkään biisiä, joten toi tulee olemaan eka biisi, minkä mä teen tai julkaisen teille kaikille kuunneltavaksi. Jos se biisi yhtään miellyttää teidän korvaa, niin käykää laittamassa se teidän Spotify-soittolistoille. Se ottais mua ihan super paljon, mut palataan tän videon pariin tästä nyt nopeasti. Elikkä tosiaan, niin kuin te varmaan näette tuolla, niin Herobrin on saanut aikaa jotain todella outoa tuolla. Mä tosiaan mun mielestä viime jaksossa tukin ton alueen tuolta, että Herobrin ei tekisi sinne mitään, mutta ikävä kyllä, se on ollut ihan täysin turhaa, koska Herobrin on taas kerran kokonaan tuhannut sen mun blogin tai se, minkä tein tonne sen esteen. Se on tuhonnut sen kokonaan ja alkanut tekemään jonkinlaista Herobrin basea tai tukikohtaa tonne. Ja mä haluan nyt selvittää perinpohjan, että mitä Herobrin oikein haluaa tehdä tonne. Koska siinä viime versiossa tästä Hökevästä Herobrin sarjasta, Herobrin teki tänne semmosen aika pahan ja aika vaarallisen bunkkerin, missä oli ansoja ja kaikkea. Welcome to my world. Herobrin on jättänyt meille uhkauksen, eli tervetuloa minun maailmaani. Ja se on heti ton bunkkerin edessä. Voisiko se olla, että toi bunkkeri johtaa johonkin Herobrinin omaan maailmaan? Voisiko se olla oikeasti? Kattokaa. Tässä kyltissä tosiaan lukee Welcome to my world, joka on tosiaan englanniksi. Tervetuloa minun maailmaani. Ja siellä on Herobrin katsomassa meitä. Voi vitsi, minkä sä oot tehnyt tänne. Eli tosiaan toi tervetuloa minun maailmaani saattaa meinaa sitä, että tää bunkkeri, jonka edessä toi kyltti oli, saattaa johtaa Herobrinin omaan salaiseen maailmaan tai johonkin muuhun paikkaan. Tää on todella pelottavaa. Mä toivon, että me ei kuolla nyt tässä. Okei, uskalletaanko me mennä eteenpäin? Onko täällä ansoi missään? Mikä? Okei, tossa on vaan yksi blokki näkään puuttumassa.
Siinä ei pitäisi olla mitään muuta. Mulla on nyt rautatavaraa, mulla on kaikkia mahdollista, mulla ei pitäisi olla mitään hätää. Ei vitsi, mulla jäi toi mun timanttikuutio tonne mun inimiin. Jos mä olisin hävinnyt noi timantit tonne Herbrandin uuteen bunkkeriin, niin mä olisin ollut todella surullinen sen jälkeen. Mut joo, viedään tää nopea takas tonne. Herobrine on meidän beississä! Näittekö te ton? Herobrine tuli meidän beissiin ihan yhtäkkiä. Mitä ihmettä? Mä oon luullut aina, että Herobrine ei voi tulla tänne beissiin tosta noin vaan. Sen takia se tekee noita käytäviä, että se voi niinku yllättää meidän beissin. Tai yllättää meidät niinku jostain tän beissin alapuolelta, mutta... Miten se voi olla täällä? Nyt meidän on pakko tarkistaa tää. Miten Herobrine voi olla täällä? Herobrinen ei pitäisi pystyä tulla toisten beissiin tollei. Se on se idea mun mielestä, että se tekee niitä käytäviä sen takia, että se ei voi tulla suoraan vaan jonkun beissiin. Se on tehnyt jonnekin tänne varmasti jonkun käytävän tai jotain. Okei, en mä löydä sitä, mutta ihan sama. Antaa olla tällä kertaa, mutta siis... Herobrine oli meidän beississä, ja musta tuntuu, että se nyt tietää, että meillä on tämmönen salainen arkku täällä. Voi vitsi. Toivottavasti Herobrine ei varasta meidän timantteja. Mä pyydän kaikkia teistä, laittakaa tykkäys tällä videolla, kommentakaa kommentteihin. Herobrine, älä vie timantteja, tai jotain muuta suojausta mulle, että Herobrine ei veisi mun timantteja. Käykää kommentoimassa jotain suojausta mulle, että Herobrine ei vie mun timantteja. Jos te teette sen, niin mä uskon, että Herobrine kuuntelee kaikkia teistä, eikä vie mun timantteja. Eli käykää kommentoimassa jotain, joka estää Herobrine viemästä mun timantteja. Ja tosiaan moni vastaa noihin kysymyksiin, on vähän huono keskittyminen. Mutta tosiaan, kysymys, mikä peli on sun lemppari? Mun lemppari peli tällä hetkellä on Minecrafti, ja mä tykkään myös pelata välillä. Silloin täällä on semmoista peliä kuin Halo. Halo on myös yksi mun lemppari-peli. Tai Halo, se peli saaga, että siinä on tosiaan monia eri pelejä. Mutta muita pelejä Halon ja Minecraftin lisäksi mä en tällä hetkellä hirveästi pelaa. Mutta heti kun joulukuussa tulee uusi Halo Infinite, jota mä oon ottanut oikeasti melkeinpä 10 vuotta, sen jälkeen mä aion pelaa sitä ihan super paljon. Mä oikeasti aion lanittaa sitä ihan koko ajan. Mutta mä en tiedä, aiks mä tehdä videoita siitä, koska Halo ei ole semmonen peli, mitä varmaan hirveän moni seuraa teistäkään. Mutta seuraava kysymys tähän väliin. Mitkä synttärit on ollut parhaat? Tää on kyllä vaikea kysymys. Mä en oo nyt niinkun viime vuosina hirveästi viettänyt synttäreet silleen isommin. Et mä oon ottanut pari kaveria mukaan ja mä oon vietetty vaan iltaa. Et se on ollut semmoista ihan kivaa ajanvietettä. Mun mielestä se, että voi viettää kaveriporukan kanssa iltaa ja viettää synttäreet semmoisella pienellä porukalla ihan chillisti. Ilman mitään isompaa happeningia. Se on mun mielestä ihan hauskaa. Mä tykkään itse siitä. Se on ollut aika top listalla tällä hetkellä mun mielestä. Ja myös nuorempana mä olin itse asiassa synttäreillä, että mä vietin synttäreitä Megazonessa. Jos te ette tiedä mikä Megazone on, niin Megazone on tosiaan semmonen niinku laser-ammunta-areena. Ja mä tosiaan vietin Megazonessa synttäreitä, oltiin kavereiden kanssa siellä Megazonea pelaamassa, tai Megazone-juttuu pelaamassa. Ja sen jälkeen mentiin syömään sieltä, tai mä en muista, että syötiinkö me siellä vai syötiinkö me jossain muualla, mutta kumminkin saatiin myös karkkia limua siellä, se oli erittäin hauskaa. Mutta nämä mun viimeisimmät synttäreet, mitä mulla oli täällä mun ihan omassa kodissa, tai mun ja mun avoimen kodissa, oli kivat. Ja myös se Megazone-synttärit oli erittäin kivat. Muita synttäreitä mä en hirveästi muista. Mä en hirveästi viime vuosina oikeastaan viettänyt synttäreitä. Että on ollut vaan niinku joku perhe tai pari kaveria, mutta ei mitään muuta ihmeellistä. Ja täällä seuraava kysymys. Paljonko sun setuppi maksaa, mikä hiiri sulla on käytössä? Mun setuppi maksaa, jos mun pitää nyt alkaa päästä heittää, niin mun kone on noin, sanoisinko, että 1300, 1200. Mun hiiri on noin 60, mun näyttö on noin 200 euroa. Mun webcami on noin 100 euroa. Mun ring light, joka tosiaan valaisee tämän kaiken tässä, on noin 200 euroa, joka on oikeasti aika kallis mun mielestä. Näistä tulee yhteensä semmonen vähän yli 1,5 tonnia. Ei kumminkaan mennä 2 tonnin yli. Ja tosiaan hiiri, mikä mulla on käytössä tällä hetkellä, on tosiaan HyperXn Pulsefire Haste, joka on tosi hyvä hiiri, tykkään tästä. Tää on tosiaan tämmönen tosi kevyt hiiri. Tää on ihan superkevyt. Tässä on tämmösiä reikiä, niin kuin varmaan näette tässä. Tää tekee tästä tosi kevyen. Plus, koska tässä on näitä reikiä, niin myöskään käsi ei hiko samalla tavalla. Eli toi pitää niinku hyvin sen otteen, vaikka oiskin vähän pidempi pelisessio. Mut ennen seuraavaa kysymystä käydään tsekkaamassa, että mikä hitsi tää oikein on täällä. Uskallaks me tippua tonne? Otetaan riski. Otetaan riskejä ja käydään tsekkaamassa, mikä toi oikein on. Okei. Mikäköhän tää paikka oikein on? Okei, tohon ei voi laittaa tota. Täällä on ainakin dungeon. Täältäkö ne oudot äänet on tullut? Onko ne tullut täältä? Voisko se olla? Okei, nyt mä löysin ainakin dungeonin täältä. Mahtavaa. Erittäin mahtavaa. Mutta tähän väliin mä tarvin teidän apua. Kaikki Minecraft-tietäjät siellä kommenteissa. Mä tarvin teidän apua. Miten voi tehdä tästä spavneristä semmoisen hämähäkki XP-grinderin tai XP semmoisen niin kuin alueen? Et miten mä voin käyttää tätä spavneria hyödyksi? Sillä mä voin tehdä tähän ympärillä semmoisen alueen, mihin noi spavnää automaattisesti
missä mä voin tappaa ne ilman, että ne tekee muuhun vahinkoa. Kertokaa mulle kommenteissa, tai linkatkaa kommentteihin joku ohje, mitä mä voin tehdä XP-spammerin tai XP-grinderin tästä hämähäkkispammerista. Olisi super avuliasta, jos joku voisi auttaa mua tonkaan. Ja se, joka auttaa mua tonkaan ekana, mä tilaan sun kanava ja menen tykkäämään sun kaikista videoista. Mut joo, täältä löytyy tosiaan vähän vehnää. Ei mitään hirveän hyvää tavaraa löydy täältä kyllä. Ja sit löytyy redstone, josta mä en edes saa mukaan, kun mulla on invi täynnä. Löytyy musiikkilevy. Löytyy rautanen hevosen panssari. Mitä muut hirveän ihmeellistä tuolla ei oo. Täällä on Herobrine, okei. Täällä on Herobrinein näitä soihtuja ympäriinsä. Mutta täällä ei näytä olevan sellaista käytävää missään. Tää näyttää vaan, että ois semmonen vähän niinku hylätty tai keskeneräinen alue. Okei, siellä on Herobrine. Tuus tänne sieltä. Okei, no se lähtee karkuun, ei saa haittaa. Mitä siinä lukee? Siinä on taas tommonen teksti. Jos joku teistä tietää, mitä toi oikein meinaa, niin auttakaa mua. Tos on niinku jonkinlainen... Joku teistä kommenteissa muuta sanoi mulle, että tää voi meinaa jotain niinku koodikieltä. Elikkä tosiaan tossa on tommonen skeletonin tai jonkun mobin naama. Vai olisiko toi Herobrinein naama jopa? Tos on tommonen niinku nuoli ylöspäin, että se menee ylöspäin ehkä tonne suuntaan. Tätä mä en tiedä, mitä tää meinaa. Tässä on kolme pistettä, elikkä meinaaks toi, että näitten pisteiden keskellä, onks ne niinku vähän niinku markkereja, että tosi jossain vaikka mun talo tai jotain. Mä en oo varma. Jos teet joku tietää paremmin, mikä toi on, niin kertokaa mulle. Mulla ei oo mitään hajua, mä oon tosi huono lukea tämmöstä koodikieltä. Mut tähän väliin vastataan lisää kysymyksiin. Kuinka paljon pelaat päivässä Minecraftia? Jos mä en tee videoita, niin mä pelaan päivässä Minecraftia ehkä 1,5–2 tuntia. Ehkä joskus jopa 3–4 tuntia, mut yleensä se on pari tuntia. Ja jos mä kuvaan videoita, niin se peliaika voi mennä jopa 4–5 tuntia helposti, jos mä kuvaan esimerkiksi monta videoa päivässä. Väliin mä kuvaan vaan yhden videon päivässä, väliin mä kuvaan vaikka 20 tai 30 videoa päivässä. Mun ennätys videoita yhdessä päivässä taitaa olla joku 4 kappaletta, eli se oli oikeesti aikamoinen grindi. Lisää näitä kylttejä, voi vitsi. Nyt mä vastaan taas yhteen kysymykseen, toivotaan, että Herobrine ei tapa meitä sillä väliin. Voitko yrittää ystävystyä Herobrinein kanssa? Tai voitko rakentaa tuossa maailmassa Herobrinein pään? Kiitos Miska kommentista. Mä voin yrittää ystävystyä Herobrinein kanssa, mutta musta tuntuu, että Herobrine on silloin vaan joku meitä vastaan. Se ei vaan halua ystävystyä, vaan se haluaa vaan niinku aiheuttaa meille mielipahaa ja tuhota meidät täällä maailmassa ja viedä meidän kaikki timantit ja kaikki muutkin. Elikkä jos Herobrine lopettaisi kaiken sen kiusanteon, niin mä voisin ystävystyä Herobrinein kanssa, mutta musta tuntuu, että se ei vaan halua ystävystyä. One eternity later. Kysymyksiä Q&A-videoon. MP-hamsterit. Hamsterit on erittäin kivoja ja söpöjä lemmikkejä. Mulla ei ole ikinä ollut hamstereita, mutta mun siskolla on ollut marsuja. Marsut on kans ihan kivoja, ne on vähän isompia kyllä kuin hamsterit. Mutta seuraavana, onko keltainen kiva väri? Keltainen on kiva väri, mutta mä en osaa itse hirveästi käyttää keltaisia vaatteita, koska mulla ei niitä oo. Plus ne on aika vaikea niinku stylaa mun mielestä, että jos pystyy... Oh, mitä? What? Mitä tapahtuu? Herobrine on meidän beississä! What? Oh my god. Miten Herobrine voi olla meidän beississä? Miten tää on mahdollista? Miten Herobrine voi olla meidän beississä? Mä en voi edes vastaa kysymykseen, niin kun tää hitsin Herobrine tulee meidän beissiin. Mistä se edes tuli tänne? Kattokaa! Oh my god. Herobrine hyökkäsi meidän beissiin, siis... Okei, nyt mä kyllä voin sanoa sen, että mulla on ikuinen viha Herobrinein vastaan. Siis mä olin tekemässä vastausvideoa tai vastaamassa kysymykseen, ja Herobrine vaan hyökkää tänne niinku ihan ilman mitään syytä. Toi oli ihan liikaa mulle kyllä. Mut joo, keltainen on kiva väri, tykkään siitä, mutta en osaa hirveästi käyttää sitä itse, enkä käytä sitä itse. Mutta jos sä tykkäät keltaisesta ja käytät sitä enemmän kuin mä, niin se on erittäin mahtavaa ja hyvät sulle siitä. Mutta seuraava kysymys. Nuppuplaysiltä, koska lisää Robloxia? Koska sä haluisit, laita kommenttia tähän videoon, jos katsot tätä videota, milloin sä haluisit mut lisää Robloxia, niin mä voin pelaa sitä. Moi! Moi, Nuppuplays. Kuuluuko ananas pizzaan? Mun mielestä ananas kuuluu kinkku ananas pizzaan, mut muissa pizza semmosissa yhdistelmissä mä en itse tykkää siitä, mutta jos joku teistä tykkää laittaa ananasta ihan mihin vaan pizza semmoiseen komboon tai pizza yhdistelmään, niin se on ihan fine. Mä en ketään syyllistä enkä ketään hauku sen takia. Mut mä ite en tykkää ananaksista muissa kuin kinkku ananas pizzoissa. Ja mun lempparipizza itse asiassa on salamin pepperoni pizza. Se on mun lempparipizza ikinä. Ja viimeisinä, mutta vähäisimpänä, saanko tehdä susta editin? Totta kai saa. Musta saa tehdä ihan vapaasti edittäjä ja fan edittäjä ja kaikkea muuta, fan arttia. Kaikkea mahdollista voi tehdä musta. Ja jos te tekäätte mut niihin tai laitatte mulle niinku linkkiä niihin, tai jos mä löydän ne itse, niin mä tuun kommentoimaan niihin. Pari teistä on myös tehnyt mulle semmosia edittejä, ja mä oon käynyt kommentoimassa niihin jo, elikkä jos tai kumman löydän teidän tekemiä edittejä musta, niin mä käyn kommentoimassa totta kai niihin ja näyttämässä teille, että mä oon nähnyt ne. Mutta tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille katsojille, käykää seuraamassa mun Instagramissa nimellä dev.hogstrom, jos ette vielä sitä tehnyt, arvostaisin todella paljon. Jättäkää tykkäys tälle videolle, tilatkaa mun kanava, ja käykää kommentoimassa vaikka kommentteihin, mitä teidän päivä on mennyt tähän mennessä, tuun vastaamaan laittamaan myös sydämiin teidän kommenteille. Ja
sen pidemmittä puheitta, me nähdään tosiaan huomenna uuden videon parissa, mutta siihen asiassa monet käy Högen puolesta. Morjes!